Joo, hyvää. Vielä voi sanoa aamupäivää kaikille paikalla olijoille. Olen Sami Uotinen ja puhun asiakasmaksuista. Siinä vaiheessa, kun tätä puheenvuoroa vielä suunniteltiin, niin olin itsekin siinä käsityksessä, että voisi kertoa jotakin suuntaviivoja asiakasmaksutyöryhmän työn tuloksista, mutta valitettavasti ei ihan vielä siinä vaiheessa olla, että tulokset olisi valmiita ja työ olisi valmis ja julkinen sinällään, mutta jotakin ehkä niistä lähtökohdista. Ajattelin kuitenkin, että ensin lähdetään tällaisia piirakoita näyttelemään, eli ennen kuin mennään siihen asiakasmaksulain uudistamiseen, niin ihan pari diaa sitten oikeastaan sitä asiakasmaksujen merkityksestä palvelujen toteuttamisen kannalta. Tuossa on näkyvillä sosiaali- ja terveystoimen käyttökustannukset vuonna 2016. Siitä ehkä huomattavaa on tuo yhteissumma, noin 21 miljardia euroa. Sieltä voi tietenkin näitä eri palveluita, asiakasryhmiä jollakin tavalla tarkastella. Jaottelu on sellainen kuin on, ei ehkä paras mahdollinen tai toimivin. Sieltä nyt toki huomataan, että erikoissairaanhoito on aika iso sektori sote-puolella, 34, melkein 35%, perusterveydenhuolto noin 19%, sitten tietenkin ikääntyneiden palvelut ilman kotipalveluja ja kotisairaanhoitoakin niin noin vajaa 15%. Mutta loppusumma siis 21 miljardia, ja mikä merkitys sitten asiakasmaksuilla on tässä kokonaisuudessa. Eli tässä sitten taas huomataan, että sosiaali- ja terveystoimessa, tässä on oikeastaan kaksi asiaa samalla dialla. Asiakasmaksujen kannalta on mielenkiintoisempia noin siniset pylväät, ne osoittaa sitten asiakasmaksujen osuutta kunkin palveluryhmän käyttökustannuksista vuonna 2016. Noin ehkä ruskeat tai vähän oranssin väriset pylväät taas sitten osoittaa vähän toista asiaa, eli kuinka paljon on ostopalveluja käytetty siinä sen palvelun osalta. Ja tuossa jos katsoo tuota yhteislukua nyt asiakasmaksujen osalta, eli käyttökustannuksista katetaan asiakasmaksuilla, tai 2016 vuonna on katettu noin 7,3%. Eli kun verrataan sitä siihen 21 miljardiin, mikä on koko käyttökustannusten osuus, niin sitä päästään sitten sellaiseen lukuun kuin 1,5 miljardia. Eli asiakasmaksujen osuus on kuitenkin aika huomattava nyt rahoituksenkin suhteen. Ja sitten se, että millä tavalla asiakasmaksuja eri palveluista kerätään, niin sehän vaihtelee aika paljon. Esimerkiksi tuolta muiden vammaisten palvelujen tämmöisen ryhmän kohdalta, niin sieltä löytyy, että asiakasmaksut kattaa 1,6% käyttökustannuksista. Ja sitten kun mennään suun terveydenhuoltoon, niin siellä ollaan sitten liki 28%. Ja uskaltaisin melkein sanoa, että tosiasiassa tuo suun terveydenhuollon osalta tuo prosenttiluvun pitäisi olla suurempi jossakin 30% ja 40% välillä. Mutta asiakasmaksujen merkitysrahoituksen kannalta palveluittaankin tarkastellen niin vaihtelee paljon. Nyt kun tämä sote-uudistus on tulossa yhä lähemmäs ja siellä yksityisten palvelujen merkitys tulee kasvamaan, niin on kiva tietenkin huomata, että sosiaalipalvelujen osalta niin kyllähän yksityisiä palveluja tällä hetkelläkin käytetään huomattavassa määrin. Ei nyt tähän teemaan kuulu, mutta tuommoisena mainintana vaan, että esimerkiksi nyt tuo vammaisten ympärivuorokautisen hoivan asumispalvelut, niin likipuolet toteutetaan yksityisen sektorin mukaan lukien kolmas sektoritoimesta. Samoin lastensuojelussa ja ikääntyneiden ympärivuorokautisessa hoivassa asumispalvelujen osalta, niin yksityisen sektorin osuus on varsin huomattava. Mennäänpä sitten eteenpäin. Nyt tähän asiakasmaksujen uudistamiseen. Eli hallitus on linjannut 2016, että asiakasmaksulain uudistaminen käynnistetään. Ja näin sitten tehtiinkin. Eli
asiakasmaksulainsäädännön kokonaisuudistusta valmistelma työryhmä asetettiin tuossa noin vuosi sitten. Aikaa työryhmällä oli viime vuoden loppuun. Ja kuten jo tuossa totesinkin, niin se aika ei ihan riittänyt, vaan työtä jatketaan vielä tämän vuoden alkupuolella. Ensi viikollakin on tämän asiakasmaksulainsäädännön kokonaisuudistusta valmistelevan työryhmän kokous. Näin ollen vielä niitä ehdotuksia ei tässä oikein ole nimettäväksi asti, mutta lähinnä nyt tätä taustaa ja ehkä jotakin johtopäätöksiä siitä voi sitten ehdotustenkin suhteen tehdä. Mutta asiakasmaksulainsäädäntö on sinällään vanhentunutta. Se on ollut tämmöinen yleisesti tunnustettu seikka ja myöskin niin, että sitä on muutettu vuosien varrella palanen sieltä ja palanen täältä, joka on tehnyt kokonaisuudesta aika epäyhtenäisen ja joskus vaikeasti tulkittavankin. Eli lainsäädännön uudistamisen tarvetta jo siitäkin näkökulmasta on. Asiakasmaksuasetuksessa on aika paljon säännöksiä ja tämänhetkisen käsityksen mukaan siellä säädetään sellaisista asioista, jotka pitäisi olla säädettynä lain tasolla. Palvelut on kehittynyt, tullut digitaalisia palveluja, mutta niitä ei asiakasmaksulainsäädäntö vielä kunnolla tunnista. No, asumispalvelujen maksut, sosiaalihuoltolain mukaisen asumispalvelujen maksut, niin se on varmaan tämmöinen yksi kipukohta ollut. Siellähän ei ole mitään nimenomaisia säännöksiä, toimitaan yleisperiaatteiden varassa ja kunnat on sitten päättäneet lain rajoissa näitä maksuperusteita, mutta mitään yhtenäistä käytäntöä siitä ei tietenkään ole syntynyt. No, sote-ratkaisu on tulossa, sekin vaikuttaa, siitäkin tulee omia tarpeitaan asiakasmaksulainsäädännön suhteen. Ja työryhmän tehtävänä sitten on myös ollut selvittää maksukattoja koskevien säännösten toimivuutta. Jos nyt tämän asiakasmaksuja koskevan valmistelun osalta muutoin tavoitteena on tehdä esitys, joka on hallituksen esityksen muodossa, niin näiden maksukattojen osalta tehdään vähän niin kuin esivalmistelua ja kartoitusta, että siitä ei vielä varsinaisia HE-muotoisia ehdotuksia ole odotettavissa. No, mihin maksulain uudistamisella sitten pyritään? Toki siinä otetaan huomioon, pyritään ottamaan huomioon sote-palvelujen integraatio, joka nyt on sote-uudistuksessakin hyvin paljon esillä, ennaltaehkäisy. Vähän saman tapaan tuo ennaltaehkäisy kuin tälläkin hetkellä asiakasmaksulaissa, että ennaltaehkäisevistä palveluistahan ei yleensä maksuja peritä. Tavoitteena on myös tukea asiakkaiden omaa vastuunottoa ja myöskin sitten kustannussäästötavoitteiden saavuttamista, mitä nyt sote-uudistukselle on asetettu. Mutta toisaalta on todettu, että ei kohtuuttomia korotuksia. Pyritään tasapainoon suhteessa saatuun palveluun ja henkilön maksukykyyn. Sitä kohtuullisuutta on korostettu vielä erikseen integroitujen sote-palvelujen suhteen. Ja vielä on haluttu sanoa se, että maksujen tulisi tukea kustannusvaikuttavaa asiointia eri tavoin palveluita tarvitsevilla käyttäjillä. Kuten tuossa totesinkin jo oikeastaan, niin työryhmän tehtäväksi tuli sitten tehdä tämä hallituksen esityksen muotoinen asiakasmaksulainsäädännön ehdotus ja sitten vielä erikseen selvittää tätä maksukattoja koskevien säännösten toimivuutta. No, sellaisia kysymyksiä, mitä nyt on noussut esille, on toki niin kuin nämä lain perusperiaatteet, joista nyt muutamia voi ehkä nostaa esille. Tällä hetkellähän asiakasmaksulaki lähtee siitä, että palveluista voi periä maksun, ja sitten osasta palveluita, valtaosasta kylläkin, on säädetty nimenomaisesti niistä maksuperusteista. Ja sitten osa palveluista on säädetty maksuttomiksi. Mutta tässä nyt on esillä ollut sellainen ratkaisuvaihtoehto, että jos käännetään se olettama toisinpäin, että maksuja voidaan periä vain niistä palveluista, joista nimenomaisesti maksusta on laissa säädetty. Eli jos joku palvelua ei ole sitten laissa tunnistettu, niin se olisi niin kuin lähtökohtaisesti maksuton. Tästä tulee vähän sitten
niin kuin lain kirjoittamisen kannalta ongelmia, jos tätä tietä edetään, mutta sitten nähtäväksi jää, mennäänkö tällä sitten eteenpäin. No toinen semmoinen periaate, on, mitä on mietitty, on tietenkin se, että mikä on sitten maakuntien asema ja vaikutusmahdollisuudet suhteessa asiakasmaksuihin. Et tällä hetkellähän asiakasmaksulainsäädäntö on lähtökohtaisesti sellaista, että siellä säädetään palvelujen maksimimaksusta ja kunnat voivat sitten periä vähemmän. Et säilytetäänkö tämä periaate sitten maakuntamaailmassa vai annetaanko kenties joku vaihteluväli, millä maakunnat voi päättää maksuista ikään kuin maksimi ja minimi vai miten tehdään. Minusta tuntuu, että todennäköisimmältä vaihtoehdolta vaikuttaa se, että jatketaan niin kuin tähänkin saakka, eli maksut ovat maksimimaksuja ja maakunnilla on sitten mahdollisuus periä vähemmän. Toki niin kuin tuossa valtion osuusmielessä tämä tilanne tulee olemaan toisenlainen, eli nyt niin kuin koko maan tasolla maksukertymä vaikuttaa valtionosuuksiin sillä tavalla, että tavallaan ne kerätyt maksut vähentävät sitä maakuntien valtionosuuspottia. Tämä tarkastelu ei tapahdu joka maakunnan kohdalta erikseen, vaan niin kuin koko maa kerralla. Eli jos ajatellaan niin, että asiakasmaksuja saadaan kerättyä vähän, niin sitten saadaan vastaavasti rahaa enemmän valtionosuuksina. Tai jos ajatellaan toisinpäin, niin sitten jos saadaan paljon asiakasmaksuja, niin se sitten vähentää muuta rahoitusta niin kuin koko valtakunnan tasolla, mutta toki maakuntakohtaisesti se käytös ei ole ihan näin suoraviivasta, mutta sen koko potin osalta. Sekin on aika mielenkiintoinen kysymys suhteessa sitten itsehallintoon ja tähän maksupolitiikkaan muutenkin. No, tuossa mainitsin jo näistä sosiaalihuoltolain mukaisista asumispalvelujen maksuista, eli ne on olleet ongelmallisia siinä suhteessa, että niissä ei ole niitä yhtenäisiä maksuperusteita olemassa. Siitä oli jo aikaisempi työryhmä muutama vuosi sitten, joka pohti tätä kysymystä ja laajensi toimeksiantoa myös kotiin annettavien palvelujen maksuihin. Ja siellä lähdettiin etenemään sitä tietä, että sosiaalihuoltolain mukaisissa asumispalveluissa perittäisiin maksuja soveltaen samojen maksuperusteiden mukaan kuin kotiin annettavissa palveluissa. Mutta se laskenta, mitä silloin tehtiin, niin tuotti tulokseksi sen, että se tulisi sitten huomattavan negatiivisesti vaikuttamaan maksukertymään ja palvelujen rahoitukseen, joten se työ ei sinällään mennyt eteenpäin, vaan sitten linjattiin, että se tässä asiakasmaksulain uudistamisen yhteydessä viedään sitten maaliin. No tässä niin kuin voi näitä kysymyksiä herätellä, että edetäänkö tuolla linjalla, että lähdetään niin kuin siitä, että ne kotiin annettavien palvelujen maksuperusteet vähän soveltaen kävisivät myös sinne asumispalveluihin, vai keksitäänkö sitten jotain uutta. On kuitenkin niin, että tietyllä tavalla nämä asumispalvelut on siinä kotiin annettavien palvelujen ja sitten laitoshoidon välissä. Että onko kenties niin, että jostakin tehostetusta palveluasumisesta lähdetäänkin miettimään niitä maksuperusteita vähän samaan suuntaan kuin laitoshoidossa ja sitten esimerkiksi muissa asumispalveluissa edetään sitten siihen suuntaan, että ne kotiin annettavien palvelujen maksuperusteet soveltus. Tämän tyyppisiä pohdintoja varmaan tässä nyt on esillä. No muita esiin nousevia kysymyksiä. Luettelohan on aika pitkä kaiken kaikkiaan, eikä tässä mitenkään tyhjentävää, mutta suun terveydenhuollon maksut on selkeästi noussut esille. Siitä on erillisvalmisteluakin ollut, koska se maksusäännöstö on siellä aika monimutkainen. Eli siellähän peritään maksuja toimenpiteistä ja ne voivat joskus olla aika vaikeasti ymmärrettäviäkin. Eli jos ajatellaan sitä, että maksusäännöstön pitäisi olla selkeä ja ymmärrettävä, niin suun terveydenhuollon osalta olisi paljon tehtävää. Mutta kuten tuossa totesin, niin suun terveydenhuollossa myös maksukertymän niin kuin palvelujen rahoitukseen liittyvä vaikutus on aika huomattava, joten se ei tule olemaan mitenkään helppoa ja tämmöisten isojen muutosten tekeminen
näinkin lyhyessä ajassa voi olla ehkä liian haastavaa, että voi olla, että meneekö tämä asia sitten jatkovalmistelu. No, tasamaksuja myös pohditaan erikseen. Maksuja alentaminen ja perimättä jättäminen on yksi kokonaisuus. Siitähän on tälläkin hetkellä olemassa suhteellisen velvoittavaa lainsäädäntöä. Ehkä sitä jotenkin pyritään vielä terävöittämään tai ainakin tietoisuutta siitä lisäämään ja ehkä tehdään sitten jotain niin kuin viilauksia sen suhteen. Sieltähän tällä hetkellä noin niin kuin lain perusteella terveydenhuollon tasamaksut ei ole sen pykälän piirissä tietyllä tavalla hallinnollisista syistä, mutta olisiko sieltä sitten syytä jotakin ottaa tämän alentamisen ja perimättä jättämisen piiriin. Tulokäsitteet on sellainen kysymys, mitä myöskin joudutaan pohtimaan toisaalta siinä suhteessa, että laitoshoidossahan meillä on nettotulokäsite, eli se on verojen jälkeen tulot, mitä otetaan huomioon muissa palveluissa, bruttotulot, miten sitten tehostetun palveluasumisen suhteen esimerkiksi menetellään. Sitten myöskin tulokäsitteet siinä mielessä, että meillä verotuksen kautta on jotakin tietoja saatavissa, ja onko asiakasmaksulain tulokäsitteet sitten yhteensopivia verotuksen kanssa ja muutenkin, että voisiko sitten verolainsäädännön kanssa hakea jotain synergiaa, ettei asioista tarvitsisi aina kahdessa paikassa säätää. Lisäksi on huomattava, että nythän on tulossa tulorekisteri, joka niin kuin omalta tavaltaan tulee varmasti vaikuttamaan myös asiakasmaksulainsäädännön soveltamiseen, jos tulotiedot ovat saatavissa sitten ilmeisesti 2020 tällaisen tulorekisterin kautta. Ja terveydenhuollon todistusten maksut on sitten myöskin sellainen, josta sitten on aina erimielisyyttä sitä, että mikä on hoitoon liittyvää ja mikä ei. Ja niitäkin varmaan voisi lainsäädännön tasolla hieman täsmentää. No, vaikutusarviointi tässä asiakasmaksutyössä on erittäin tärkeää sen suhteen, että minkälaisia vaikutuksia tulee palvelujen käyttäjille, toisaalta minkälaisia vaikutuksia tulee maksukertymään. Ja sitten kun tämän lainsäädännön kokonaisuuden ottaa huomioon, niin myös erittäin haasteellista. Perustoimeentulotuen Kela-siirron vaikutuksetkin varmaan nousee omalla tavallaan esille. Nythän on niin kuitenkin, että tämä Kela-siirron vaikutukset ovat ilmenneet siten, että siellä on toimeentulotuen ja asiakasmaksujen välinen suhde noussut uudella tavalla esille. Se on ehkä aiemmin jäänyt huomaamatta, kun on sama toimija, joka on myöntänyt toimeentulotukea ja perinyt asiakasmaksuja, niin se on ollut sitten helppo ikään kuin katsoa, että lopputulos on jotakin, mutta että mitä kautta siihen on päädytty. Nyt sitten, kun on eri toimijoita perustoimeentulotuen osalta ja kunnat ovat edelleen toimijoita sitten asiakasmaksujen osalta, niin sieltä on löytynyt sitten sellaisia, sanotaanko, tilanteita, joissa ehkä asiakasmaksuja olisi pitänyt joustaa ja eikä niinkään, että toimeentulotuella olisi pitänyt tiettyjä asioita kattaa. Eli tämä asiakasmaksujen alentamisen ensisijaisuus suhteessa toimeentulotukeen ei ole välttämättä toteutunut. Sitten on ollut erilaisia tilanteita, joissa niin kuin ikään kuin toimeentulotuen kautta on järjestetty palveluja, eikä ne kustannukset ole näyttäytynyt sitten palvelujen ostoina, vaan ne on näkynyt toimeentulotuen kustannuksissa. Ja myöskin sitten siellä toimeentulotuen sisällä sitten, että mitkä kustannukset kuuluu perustoimeentulotukeen ja mitkä sitten mahdollisesti täydentävän tai ehkäisevän toimeentulotukeen. No sitten toi sote-uudistuksen huomioon ottaminen. Siitä voi varmaan nyt sanoa se, että asiakasmaksujen mielessä se on varmaan ensisijaisesti tietojärjestelmäkysymys, jos lähtökohta on se, että sote-keskukset antavat palveluja, maakunnat perivät maksuja, sote-keskukset perii ehkä maksun käyttämättä jääneistä palveluista, mutta muilta osin se on maakunnan homma.
Ja sitten jos ajatellaan muutenkin asiakassetelillä toteutettavia palveluja esimerkiksi, niin sielläkin peritään sitten ne samoin perustein asiakasmaksut kuin muilla tavoin järjestetyistä palveluista, niin tämä edellyttää kyllä toimivia tietojärjestelmiä entistä enemmän, nykytilannetta huomattavasti enemmän. Sitten nyt tämänhetkinen tilanne, eli niin kuin sanoin, asiakasmaksulakia uudistavan työryhmän määräaika on päättynyt. Nyt näillä näkymin viimeinen kokous olisi ensi maanantaina, mutta kokonaisuus on kyllä vielä keskeneräinen, että työ ei varmasti ensi viikolla ole vielä valmista. Ja ehkä sellaisen aikataulun tässä voisi maalailla, että todennäköisesti tämä asiakasmaksujen uudistamistyö tulee lausunnolle nyt kevään aikana, ja tavoitteena lienee se, että se menisi eduskuntaan sitten syysistuntokaudella. Mutta tässä oli se, mitä ajattelin sanoa